Ai. Hei. Vittu, sä oot musta! Mitä vittua sä selität, valkoroska? Oletatko sä, että mä oon musta sen takia, että mulla on tällä teet hiukset? Mitä vittua sä selität? Sä tulit tänne kumiveneellä! En. Pomo. Mitä vittua sä selität? Hello. Kapeta saatana. Is that all you got, you pussy? Kaks viikkoa vanha donitsi! Oh. Sun pitää kaatua. Ime tätä ja vielä tätä pikku... Valkoiset suklaa donitsi. Kuvaa se. Suck it!